ajattelin, että voitaisiin aloittaa siitä, että mitä heavy metal perseelle on kuulunut tässä viimeiset 10 vuotta. Jaa. Tässä vuosina niin 12-22. Et koska tämä aktivoituminen tai miten aktiivista toiminta on nyt tässä niin kuin välillä ollut. Niin, edellinen levy tuli siis 2012 lopussa. Sitten oli jotain keikkaa 2013-2014 ja 2015kin oli vielä keikka. No sitten tavallaan sitten alettiin siinä vuosi pari sen jälkeen jo pyöritellä ideaa, että kai tässä voisi biisejä tehdä. Eli kauanko, montako vuotta me tehtiin niitä? 4-5 vuotta. Pyöriteltiin niitä ideoita ja demoja. Niin, 2019 taisi olla se mun epos niin demotettuna, joka oli se viimeinen. Tai 20, jompikumpi. Joo, en nyt muista enää. 2020 me aloitettiin kyllä jo ääni. No se varmaan on sitten 19 keväällä on varmaan se, milloin se on saanut sen niin kuin lopullisen muotonsa. Ihan mahdollista, mutta tässä on tietysti, että välillä buukattiin ihan reeniä. Käytiin reenikämpillä pyörittämään niitä ideoita, mutta sitten kun asutaan kuitenkin aika lailla eri kaupungeissa, minä ja Heikki asutaan kyllä toisistamme noin 3 kilsan päässä, ja reenis on tuossa lähellä, että ollaan sitten Heikin kanssa käyty reeniksellä, mutta sitten vaikeampi oli aina saada useampaa ukkoa sinne sitten yhtä aikaa, että jos oli reenit vaikka 1,5 vuoden välein, niin sitä voi laskea sitten, kuinka nopeasti etenee sitten yhden levyn tekeminen sitten. Että se on niin kuin ollut sillä lailla kausiluontoista, että välillä on päässyt tekemään ja välillä ei, kun on nykyään ollut niin hektistä tuo elämä, että ei sille vaan oikein voinut, ei sitä voinut oikein pusertaa määränsä enempää. Että, eikä sitä ole toisaalta otettu stressiäkään. Että. Millaisilla ideoilla lähditte silloin niin kuin tekemään tätä paluuta ja sitten tekemään näitä uusia biisejä, että millaisia niin kuin ideoita siinä oli sitten taustalla? No, olisikohan siinä ollut varmaan nuo levyn 2 pisintä biisiä, mitkä niin kuin sitten ideoiden tasolla niin teki suuntaviitat tuohon tulevalle levylle. Että varmaankin ne niin kuin sitten viitoitti tien tämän levyn, ja minkälainen siitä nyt tulikaan, niin voisi melkein sanoa näin. Joo, ne oli ehkä semmoiset ensimmäiset tavoitteet, mitä haluttiin saavuttaa, että tehdään nyt molemmat, minä ja Juha, pitkät biisit ja katsotaan mitä muuta. No siinä sivussahan syntyi sitten muutakin materiaalia, että vaikea nyt sitten muistella jälkikäteen, että millä tavalla ne tuli tehtyä, mutta jotenkin se nyt saatiin sitten väsettyä. Onhan siinä jotakin, esimerkiksi tuossa Juhan pitkässä biisissä on ideoita, joita me pyöriteltiin jo silloin debyyttilevy sen Eripuran jälkeen, joskus tyylin 2008. Se jäi vähän silleen vaivaamaan silloin, kun tehtiin sitten aikakirja toinen levy, että oli siellä kyllä hyvä teema oli siellä, että sen takia me sitten Juhan kanssa päätettiin, että kyllä se nyt on pakko tehdä se epos tällä kertaa, että kun se silloin jäi tekemättä, niin tehtiin joku demo, ja se oli ihan erilainen biisi silloin, että sitten se tavallaan tehtiin uusiksi se toinen näistä biiseistä, ja sitten tehtiin vielä toinen pitkä biisi siihen. Jotenkin silleen se sieltä sitten pikkuhiljaa tuli. Ja yksi iso juttu on aina se, että lähtee tekemään eri levyä kuin aikaisemmat. Silleen, vaikka siinä on niitä tuttuja elementtejä, niin iso haaste on aina se, että tekee sit seuraavan levyn. Sen ei tarvitse olla parempi eikä huonompi, mutta sen pitää olla eri levy kuin edellinen. Niin. Tuo on kyllä ihan totta, että mulla ainakin silloin viimeksi aikakirjojen jälkeenkin oli pitkään silleen, että ei mua kiinnostanut tehdä mitään biisejä. Mä olisin tehnyt kuitenkin vaan semmoisia tavallaan tribuutteja niille biiseille, jotka oli aikakirjoilla, niin sitten mua ei pitkään aikaan kiinnostanut tehdä mitään, mutta se on välillä tämmöistä. Mitä uutta tämä Jumalia Paassa-levy tuo sitten HMP Folklore?
se on ehkä abstraktimpi ja isompi niin kuin semmoiselta mittakaavalta. Et usein ne sanotukset aikaisemmin, nyt pitäisi olla melkein ne levyt tässä, niin mä muistaisin, että mitä biisejä niillä on, mutta et ne on aika pienimuotoisia semmoisia tarinoita enemmän. Ja tässä kun oli tiedossa, että tulee eeppisiä biisejä, niin niihin on haettu jotakin eeppisiä kulmia myös, ja niissä on jotakin semmoista, mä nyt en halua sanoa mitään valmiita vastauksia, mä ajattelen, että voi tarjota eri kuulijoille eri asioita, mutta tämä nyt on tämmöistä ympäripyörätä jauhamista, mutta et siinä on isoja havaintoja maailmasta, ehkä vähän synkempiä, koska se on semmoinen synkkä levy omalla tavallaan. Että se ei ole niin semmoinen veijarimainen kuin jotkut aikaisemmat biisit monesti on. Myös ne sanotusten tarinatkin jotenkin jollain tapaa ne nivoutuu yhteen. Ja sitten tavallaan niistähän me aina nuo kansi-ideatkin sitten, etenkin tällä kertaa, levyn kansikin on semmoinen, että se yrittää niin kuin nivoutua mahdollisimman useaan eri, niin kuin niissä sanotuksissa eri biiseistä on otettu siihen vaikutteita, että miten se nivoutuu niihin mahdollisimman useaan sanotusteemaa, ei pelkästään johonkin yhteen biisiin, vaan että sieltä kannastakin löytyisi tiettyjä viittauksia, että ahaa, tämä tarkoittaa nyt, mitä tapahtuu tuossa biisissä ja niin edespäin, että saa nähdä, että huomaako sitten kukaan niitä meidän viittauksia sieltä, mutta ainakin semmoisia nyt on yritetty sinne upottaa. No se on kyllä ihan totta, on ihan täysin samaa mieltä, että niin siinä on, ja myöskin niin kuin ehkä havaintona siihen näihin Jumalia paossa biiseihin, niin teemat on tosiaan vähän niin kuin isompia verrattuna aiempiin, jotka on ollut ehkä niitä 4 minuutin tarinoita, tarinanpätkiä, niin tämä on ehkä semmoinen 42 minuutin tarinanpätkä loppuviimein, näin niin kuin itse kokien. Niin, siinä ei ole niin semmoista talonpoikaiselämää tai mitä se onkaan, ei ole semmoisia yksittäisiä juoppolalleja tai mitä onkaan, vaan se mittakaava, linssi on isompi. Joo, teemat on isompi ja eeppisyys on mainittu, niin pystyykö sanoa, että onko ollut jotain tiettyjä inspiksen lähteitä, että mistä sitä inspiraatio on tällä kertaa saatu? Jumalia paossa biisiin, niin vois hakea tuossa Symphony X:n 90-luvun Edge of Foreveria tai Accolade lähtökohdalta, että missä on niin kuin nättiä ja heviä ja sitten myöskin ehkä vähän Maideniä ja muuta sellaista, mutta aika pitkälti tuo 90-luvun Symphony X on ehkä ollut semmoinen ajatuksellinen lähtökohta. Varsinkin nämä kaksi biisiä, niin voisi sanoa. Tuntuu jotenkin siltä itse aina, että saattaa olla joku musiikillinen idea, että hei, nyt mä haluan tehdä tämmöistä, ja sitten lopputulos kuulostaa Running Wildilta. Ainakin mulla monesti käy niin, että vaikea sanoa syvällisemmin, että olisi itse yrittänyt musiikillisia teemoja millään lailla. Mulla on vaikea niin kuin analysoida, että olisinko mä niinku hakenut mistään tietoisesti jotakin sitten niihin mitään. Yritin yhden riffiä ainakin, että mulla oli idea, että vähän niinku kansastyylinen, niin Running Wildiltahan se kuulosti sekin sitten. Että se on nyt aina, siinä käy niinku käy. Mentäisi sitten ajassa vähän taaksepäin, että legenda taikamiekasta ja tämä Kuninkaiden laakso splitti, niin sattumoisin julkaistiin vuonna 2004 Imperiumin toimesta. Mitä tuosta julkaisusta muistuu mieleen? Se, että me matkattiin Helsinkiin studioon. Ne aikaisemmat oli tehty makkarissa ne demot. Se tuntui jo isolta. Siis ei nyt silleen isolta, että vitsi nyt breikataan. Vaan se, että matkustettiin tänne Roihuvuoreen, missä on tälläkin hetkellä itse asiassa äänittää sitä biisiä. Taru kertoo, että meidän basisti Harri kulki ympäri metrovaunua lippukädessä ja mietti, että kenelle tätä pitää näyttää täällä. Sekin saattaa olla legendaa, mutta ei pilata sitä faktoria. Tarina sen, miksi äänitettiin sitten, niin silloinkin se uudelleen se biisi oli, että piti tulla jonkunlainen
Imperiumin oma kokoelma, heavy-kokoelma tai joku, ja sitten kukahan sitä olikaan, joku Lafka oli julkaisemassa sitä, ja koska meillä ei ollut kuin se joku itse äänitetty millä lien 4-8-5-8-6 Pentiumilla makuuhuoneessa jollain äänikortilla äänitetty demo, niin sehän ei ollut mikään standarditaso äänite, että se olisi kelvannut jollekin oikeasti julkaistavalle kokoelmalle, niin sitten Mape päätti, että kyllä sen pitää se biisi saada siihen mukaan, että se sitten hommasi meille sen studio, ja sen takia me käytiin siellä. No kuinka ollakaan sitten jostain syystä tämä kokoelmalevy-idea lopulta sitten jäi toteutumatta, ei tullut sitä kokoelmaa. Joten Mapella oli sitten se biisi, masteri, ja se päätti, että pistetään sinkkuna pihalle ja julkaistaan se Tuska Open Airissa. Ja niin se sitten kävi. Ei siinä sen kummempaa tarinaa sitten sillä sinkulla.